Arvoisat kutsuvieraat, hyvät ystävät, 5. vuosi Hyvinkäällä Red Carpet -gaala, jossa juhlistetaan todellakin kotimaista elokuvaa. Tervetuloa myös kaikille ISTVn katselijoille. Toivottavasti ette tänäkään vuonna loukkaannut, etten katsele teitä suoraan kameran kautta silmiin, koska keskitymme tähän tapahtumaan täällä Hotel Sveitsissä. Erittäin lämpimin tunnelmin on ainakin ihmiset tänne saapunut tähän saliin, ja syystäkin, koska hyvin on sanomattakin selvää, jo viime vuonna siitä puhuttiin, on hyvin poikkeuksellisia aikoja tässä eletty, ja se, että me päästään yhdessä tänne kohtaamaan toisiamme, tunnustamaan suomalaisen elokuvan tekijöitä, niin se on ihan poikkeuksellista. Se ei ole millään tavalla itsestäänselvyys, ja siitä on kiittäminen monia. Haluan myös mainita sen verran, ja se on syytäkin mainita, että yksi hyvistä yhteistyökumppaneista tälle gaalalle jo viime vuonnakin, Genanon-niminen upea firma, jolla on ilman puhdistimia, ja niitä on aseteltu tänne oikein poikkeuksellisen paljon tähän saliin, jotka tehokkaasti puhdistaa sitten myös tätä ilmaa viruksista ja bakteereista, joten voitte turvallisin mielin sitten istua siellä ja nauttia tästä illasta vielä kerran lämpimästi. Tervetuloa, ja taputetaan vähän, saadaan fiilis kattoon. Ja se, että me todellakin olemme täällä taas kerran näistä ajoista huolimatta, se, että tätä kannetaan, pidetään tätä kulttuuria yllä, se on elintärkeää, koska jos tässä luovutettaisiin ja ruvettaisiin jonkun toimesta muuan, esimerkiksi vaikka Antti Luusoniemen, niin hänen yhtiönsä toimesta ruvettaisiin katselemaan niin kuin omia taskunpohjia ja sanoa, että en varmasti järjestä, kun ei tästä tee mitään, niin silloin nämä asiat ei tapahtuisi. Joten jo tässä vaiheessa kiitos Antin johdolla koko Red Carpet-porukalle siitä, että te väsymättä ja pyyteettömästi teette töitä tämän gaalan eteen, joka on niin tärkeä, ei pelkästään suomalaisille elokuvalle, mutta myös tälle Hyvinkään kaupungille, joten aplodit myös teille vilpittömästi. Yhteistyökumppaneita on lukuisia, mutta se ehkä tärkein ja se, joka varsinkin nyt sitten tänä vuonna saatiin, mun mielestä se on pointattavan arvosta, koska jos miettii vaikka tällä hetkellä valitettavasti nyt sitten tätä koko valtion johtoa, jotka on hyvinkin suoraan sanonut, että kulttuuri ei ole tämän yhteiskunnan kannalta elinehto, joten sitä ei nosteta ja sitä ei välttämättä tueta ja avata sillä tavalla ja arvosteta sillä tavalla, kun ehkä me ymmärrämme, että sitä kuuluisi arvostaa, mutta onneksi on pienempiä instansseja ja toisia tahoja, jotka lokaalisti sitä pystyy tekemään muun muassa sillä, että kaiken tämän keskellä Hyvinkään kaupunki ilmoittaa, että yhteistyötä ja tätä Red Carpet-festivaalia jatketaan ainakin 5 vuotta eteenpäin. Ja se on ihan äärettömän ison hatunnoston arvoinen ilmoitus. Se on kulttuuriteko jo sinänsä. Kiitos siitä. Ja tästä onkin upea aasinsilta nyt sitten suoraan toivottaa tervetulleeksi eräs upea henkilö, joka tuolla tiedän sen, että tämä on kova paikka, koska tämä on ensimmäinen. Hänellä menee nyt sitten tietyllä tavalla tämä Red Carpet-neitsyys, jos näin voi sanoa, tällä lavalla, koska ensimmäistä kertaa kaupunginjohtajana toivotan tervetulleeksi Hyvinkään kaupunginjohtaja Johanna Luukkonen. Arvoisa elokuvaväki ja kaikki te, jotka olette saliin tulleet omalla läsnäololla kunnioittamaan tätä tilaisuutta. Tämä on tosi hieno ja ansaittu tilaisuus siihen, että koronankin tilanteessa me ollaan kaikki täällä ja muistetaan nostaa Red Carpet ylös. Aivan aluksi haluan onnitella 5-vuotiasta Red Carpettia ja siten saatella myös onnentoivotukset Antti Luusoniemelle ja tietysti hänen taustajoukoille, niin kuin Mikko sanoi. Nostetaan heille malja. Hyvä, kiitoksia. Mulla nyt täällä ei ollut maljaa, mä soitan, otan sen tuosta sitten hetken päästä. Olet Antti tarttunut rohkeasti suomalaisen elokuvamaailman esiin tuomiseen. Työsi on edelläkävijyyttä ja sen äärellä olemme Hyvinkään kaupunkina saaneet olleet tapahtumissa kumppanina. Niin kuin Mikko totesi, niin kumppanuus on aina tärkeä asia ja te olette olleet Hyvinkään kaupungille tärkeä. Tapahtuma on houkutellut mukaansa ennen koronavuosia molemmin puolin 20 000 kävijää. Se on huima luku ja osoittaa siitä, että kulttuurille on aikansa ja paikkansa. Red Carpet on tuonut rikasta kulttuuria Hyvinkäälle, elämää elokuviin, musiikkiin ja myös mukana hieman glamuuria.
suomalaista tähtisadetta, jota voimme iloisesti tänään rennolla tunnelmalla myös hyvinkääläisittäin viettää. Tänään koronahaasteiden keskellä meitä on poikkeuksellisesti hieman vähemmän, mutta koronaturvallisesti mennään ja sekin on hieno. 5-vuotias, kuten tiedämme lapsista, on ennakkoluuloton, se on innokas oppija, se on utelias kokeilija ja uskaltaa luottaa huomiseen. Näillä luonnehdin myös Red Carpettia. Älä missään nimessä jämähdä. Tälle tapahtumalle on todettava näin. Vaan ole aina innostunut, yllätyksellinen, joka saa hymyn katsojan silmi. Hyvä gaalayleisö. Tervetuloa Hyvinkäälle viettämään. Kanssamme ollaan yhdessä täällä Red Carpetissa ja nautitaan tästä illasta. 5-vuotisjuhlagaala, se on ansaittu. Red Carpet on vakiinnottanut paikkansa Hyvinkään omana tapahtumana ja erityisesti loppukesän huipentuna. Elokuva- ja kulttuuriohjelmasto lisäksi Red Carpet-festari toteuttaa tapahtuman yhteydessä vuosittain lapsille ja nuorille elokuviin liittyvää ohjelmaa yhteistyössä paikallisten toimijoiden kanssa sekä tarjoaa hyvinkääläisyyttä oppilaitoksille, opiskelijoille ja siten harjoittelu- ja yritysprojekteja. On erittäin huikeaa. Tänäänkin tapasin erään henkilön tuolla mikin ääressä punaisen maton varrella ja sitä yhteistyötä, miten on tehdään paikallisten oppilaitoksen kanssa. Kiitos siitä, että olette näin jalkautunut. Festari tarjoaa hyvää tekemistä, olemista ja nauttimista kaikille. Kaupunginjohtajana olen erittäin tyytyväinen siihen, että Red Carpet perinteisesti on muodostanut ohjelmaviikon, jonka aikana tarjotaan erilaista ohjelmaa niin eri ikäisille kaupunkilaisille kuin kaupungin festarin tulevalle vieraillemme. Nyt koronavuonna festarit toteutuvat toki koronaturvallisesti, mutta tästä voidaan suunnata sitten tulevaisuuteen. Taas paluu sinne vähän laajempaan ohjelmaan. Aktiivinen kulttuuri- ja tapahtumatoiminta on osa kaupungimme pitkäjänteistä strategiaa ja vahvuutemme onkin siinä, että elämä täällä on kaikin puolin sujuvaa, niin arjen kuin vapaa-ajan vieton saralla. Lyhyet etäisyydet kaupungissamme, laadukkaat palvelut ja kaupunkilaisille moninaiset asumisen mahdollisuudet sekä korkealuokkainen monipuolinen vapaa-ajan tarjonta muodostaa kokonaisuuden, jossa myös näkyy konkreettisesti kaupungin väkiluvun kasvu. Ja Red Carpet on yksi niistä tapahtumista, joka tuo oman säihkeensä tähän meidän kaupunkilaisten elämään. Uudenmaan 5. suurimpana ja kasvavana kaupunkina on myös tärkeää voida tarjota asukkaille ja kävijöillemme mieleenpainuvia tapahtumia, erityisesti kulttuuri- ja tapahtumaelämyksien kautta. Sellainen on kotimaisen elokuvan juhlistama Red Carpet. Siksi olemmekin sopineet, kuten Mikko tuossa totesi, 5-vuotissopimuskauden tämän tapahtuman jatkumiseksi ja ainakin itsellä kutkuttaa jo asioita, mistä haluan Antin kanssa päästä sitten keskustelemaan, että mitä Red Carpetin tiimoilta vielä. Red Carpet, elämää yllätyksillä, näitä yllätyksiä tulemme saamaan myös tänään. Yllätykset ovat ainakin minun mielestä kivoja, nautin niistä, päivittäin on tosi mukava saada tuossa äsken takana tähän tullessa, niin annettiin kyllä erilaisia ohjeita ja sanoin, että ahaa, selvä. Mutta totesin, että kaupunginjohtajan työpäivä on aina täynnä yllätyksiä ja yksikään ei ole samanlainen, että olen valmis. Katsotaan, mitä tänään tuo ilta tullessa. Mutta tänään yllätyksiä saamme palkintojen kautta ja niitä hetken päästä lisää. Juhlassa on jaettu tunnustusta elokuva-alan tekijöille. Illan aikana paljastetaan Red Carpet-tunnustuksen saajat. Red Carpet-tapahtuma on oivallisesti nostanut kuin suomalaisen elokuvamaailman sille tasolle, jolle meidän kuuluukin arvostaa suomalaista osaamista ja ammattilaisuutta. Jaettavat tunnustukset antavat arvoa ilman kilpailuasetelmaa elokuva-alalla. Niitä on jaettu edellisenä vuosina muun muassa seuraavissa kategorioissa. Kannustus, elämäntyö, vuoden elokuvateko, oma tie, Red Carpet, Suomi maailmankartalle
ja ilon tuoja. Jäämme nyt odottamaan, mitä tänään. Mutta hienon tapahtuman lisäksi haluan kiittää lukuisia vuosien jälkeen lähteneitä yhteistyökumppaneita, kuten Mikko tuossa totesi, että tämän tyyppiset tapahtumat yksin Antin ja kumppaneiden harteilla ei tulisi toteutumaan. Siitä olen kiitollinen, että Hyvinkään kaupungin päättäjät, itse olen astunut virkaan tässä matkan varrella ja niin kuin todettiin täällä nyt ensimmäistä kertaa, mutta kiitos meidän päättäjille siitä, että olette arvostuksen antaneet tälle tapahtumalle. Tämä oli ulkopuolelta katsottuna minusta tapahtuma, joka näkyy Hyvinkäältä ulos ja toivotaan, että se jatkossakin näkyy hyvin. Kiitos, että olette uskoneet Anttiin, Antin ideaa, festarin kotikaupunkiin Hyvinkäällä. Kiitos, että olette meidän kanssamme nähden sen potentiaalin, mikä näillä festareilla myös tavoittaa ihmisiä kaupunkimme rajojen ulkopuolella. Kiitos Antti. Kiitos, että sydämesi sykkii Hyvinkäälle. Nautitaan tästä illasta yhdessä, haasteellisen korona-aikana, mutta tänään on 5-vuotisjuhla. Tervetuloa Hyvinkäälle kaikki nauttimaan ja illasta. Kiitos. Lämmin kiitos kaupunginjohtaja Johanna Luukkonen. Ennen kuin mennään eteenpäin tässä ohjelmassa, päästään kohti niitä ensimmäisiä tunnustuksia. Ja Johanna tuossa sanoikin, että Red Carpet Gala on aina täynnä yllätyksiä ja totta kai myös tänään on yllätyksellisiä musiikkiesityksiä. Mutta yksi semmoinen yllätys, joka me saatiin kuitenkin tänne vielä tänä aamuna, on se, että joka vuosi on tilanteesta riippumatta ollut Red Carpetissa, vaikka täällä juhlistetaan ja nostetaan kotimaista elokuvaa ennen kaikkea. On myös hyvin tärkeää se, että se suomalainen osaaminen, niin kuin me hyvin tällä alalla tiedetään, niin se on jo laajentunut ja levinnyt aika upeasti tuonne kansainvälisiin tuotantoihin, ja kansainvälisiä tuotantoja on myös sitten tuotu jo tänne Suomeenkin. Ja se yhteistyö ja kansainvälisten eri maiden välinen yhteistyö elokuvassa, ja miksei myös sitten tässä scripted content niin kuin TV:nkin puolella, mutta se on hyvin isossa nousussa, ja se on upea juttu, se työllistää ja tietysti vie eteenpäin myös suomalaista tätä osaamista. So it is our great, great honor and privilege to welcome this year. We've had friends from China, from Hungary, from wherever. And this year, just yesterday, he arrived to Finland again. Why? What would bring a guy from all the way from Hollywood, California, you know, time after another, year after year, to Finland and even make films here? Please welcome the co-founder and executive producer from XYZ Films from Hollywood, California, Mr. Aram Terzakian. Aram, it's amazing that you made it here. I know you're very, very jet-lagged, but you're probably used to that. But you have a cure for that every time you come to Finland. What's that? It's very simple. You just go to the sauna, go straight into the cold ocean, see. He's an honorary Finn. Yeah, and then you're good. You're good after that. Yeah, but amazing that you can make it to Hyvinkään and Red Carpet as well. But you have a mission in Finland. And late 2020, there was the first movie that you produced and you actually shot entirely in Finland, in the city of Tampere, Duel. What made you come over to Finland? Well, first I have to proudly admit that I'm a huge Finnophile. So I've been to Finland the first time in 2016, and now I've been here, I'm embarrassed to say, about 50 times. So, so the industry collaboration between XYZ Films is not directly with Finland, Finnish film industry, but it's specifically with cities. And now first Tampere, and apparently now you're continuing to do that and expanding it to Helsinki and Oulu as well. Absolutely. So just a quick background. I've been coming here for a long time, and to me, I learned over time that the Finnish sense of sisu, it carries across everything. And we noticed that it was carrying across in filmmaking. And so my company, XYZ Films, created a partnership with IPRVC, who's a venture capital fund based in Helsinki in Tampere. So when we did that, we had an opportunity to do more. And we really zeroed in on making a film here. And as Mikko, you mentioned, we made the first American film shot entirely in Finland with Aaron Paul, Karen Gillan, and Beulah Quale. And for us, that was a really groundbreaking moment and opportunity where we realized in the middle of the COVID pandemic, we came somewhere where we were able to make a great film
safely and to come out of it feeling really good about the whole experience. And in the process, we made a partnership with the city of Tampere and Film Tampere. And there's actually somebody here I want to give a shout out to, who's Ilkka Rakkonen, who's the director of Film Tampere. Ilkka, if you're hearing me, stand up. Ilkka Rakkonen. So in the process of creating Duel and making Duel, we decided to go deeper with Tampere and, as you mentioned, with Helsinki and now Oulu. And the goal is to create basically Finland as a place for international co-productions and international productions. And with every day that goes by with festivals like the Red Carpet Festival and everything going on, it really seems like Finland's about to break out on the international scene. And I'm just very happy and humbled to be a small part of that. Wow. Well, thank you on behalf of us Finns for bringing productions here and creating this kind of new collaboration. We're really looking forward to seeing what comes up in the future. But what's your prediction? Like, what's the goal, specific goal? Like, what are we to expect from this collaboration? From this collaboration, the goal is to make several films over the next several years. I hate to put a number on it because between the pandemic and everything else, it's hard to say. But there's some news coming up soon that I wish I could talk about tonight, which has to do with the big film that we're shooting right now in Wales that's going to have a Finnish component. And there's a couple other productions lined up to go. So for me, the production is that XYZ will play our small part in terms of bringing Hollywood to Finland, but I think that soon we're just going to have been a small piece of a bigger pie, which is other production companies, other studios and streamers wanting to really have a presence here as a Nordic hub of filmmaking. Wow, sounds amazing. And well, it's a small country, it's a small industry, so basically anyone you want to meet is here tonight. So get to know people and get to know Aram. Thanks for being here. Red Carpet, thanks for having me. And Mikko, we're really lucky to have you. You're the best at this, so. Oh, okay. Here's to a great night. Well, you're just saying. I see you at sauna. Okay. Sounds good. Aram Terzekian, todellakin suuri Suomi-fani ja mahtavaa nähdä se, että aika harvoin suomalaiset ehkä näkee Suomen ja ne mahdollisuudet ihan samalla tavalla kuin sitten, kun tullaan jostain muualta ja siitä perspektiivistä. Se lupaa tosi paljon. Niin muistakaa, pidetään se ihan kaikkien yhteistyökumppaneidenkin taholla niin semmoisena ylpeytenä täällä rinnassa. Ja tiedetään se, että meidän mahdollisuudet on aivan loputtomat. Ollaan vaan mukana ja tehdään yhdessä asioita. Ehkä Hyvinkää Welltownkin on muutakin kuin vaan filmifestarikaupunki. Ehkä täälläkin tehdään sitten Hollywood-tuotantoja. Kuka sen tietää, kun tämä on nyt käynnissä. Johanna, vaan juttelen siitä Aramin kanssa ja löylyihin. Siellä niitä diilejä tehdään tänäkin päivänä ilmeisesti kuitenkin. Mennään eteenpäin. Musiikki kuuluu tosi isosti aina tietysti Red Carpet-festareihin. Valitettavasti näistä poikkeusajoista johtuen ne upeat konsertit. Ne valitettavasti joututtiin taas jättämään, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö täällä gaalassa olisi aina jotain upeata, parasta mahdollista musiikkia. Ja aina jotain sellaista, mitä ei näe muualla. Se on jollain tavalla aina joku semmoinen yllättävä twisti, joten on suuri ilo kutsua tänne lavalle ensimmäistä kertaa yhdessä esiintymään ja tänä iltana useammassa eri muodossa esiintymään näyttelijä ja muusikko Olavi Uusivirta yhdessä Osmo Ikosen ja Marsi Nymanin kanssa. Oikein hyvää iltaa, rakkaat ystävät. Kuinka te voitte tänä iltana? Onko kaikki hyvin? Ihana nähdä teidät näin jotenkin vetreinä ja hyvinvoivan näköisinä tänä iltana. Teillä on ollut ilmeisen hyvä ravitseva kesäloma, joka jatkuuko se edelleen? Kuinka monella se vielä jatkuu? Leffa jengi ei ole koskaan lomalla, aina töissä. Vähän niin kuin lauluntekijätkin. Me esitetään nyt kappale nimeltä Rakastajat. Ja tämä on tosiaan meidän ensi esiintyminen tämän uuden kokoonpanon kanssa, jolle te voisitte keksiä nimen tässä vaikka tämän illan aikana. Aurinko ei laske milloinkaan. Sun olkapäältä laiva karkaa maisemaan. Lilja löysi paikan
hiuksistas. Lentäjät ne lentää ja rakastajat rakastaa. Ja suljet silmät, aika pysähtyy. Ja laiturilta noustaa ilmalaiva. Kuunteletko historiaa? Sotilaat, ne sotii, ja rakastajat, rakastaa. Vielä vähän aikaa, vielä hetken kuuntelen sun laulun. Aamun kalveet kasvat, tuoksustasi tuuli puhdistaa. Laiturilta löytyy liljan kukkava. Tietäjät ne tietää ja rakastajat rakastaa. La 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 la. Kasvat tuoksustasi tuuli puhdistaa. Laiturilta löytyi liljan kukka vain. Tietäjät ne tietää ja rakastajat. Kiitos oikein paljon, Marsi Nyyman, Osmo Ikonen. Loistavaa, kiitos kundit. Teitä kuullaan sitten myöhemmin vielä lisää ja hyvä, että Olavi heitti tuonne, että pitää teidänkin rupea siellä pöytä kunnittain miettimään. Saatte tämän illan aikana tälle kokoonpanolle sitten keksiä nimen. Katsotaan kuinka kauan se lentää. Varmasti kuitenkin jotain levyjä saavat aikaan. Tuottelijaita, kavereita on. Joka vuosi, ennen kuin mennään näihin tunnustuksiin, niin täytyy tietysti aina esitellä se tämänvuotinen jury. Eli jury tässä Red Carpet-tunnustuksissa vaihtuu joka vuosi. Ja tänä vuonna siinä jäseninä oli säveltäjä, viulisti, äänisuunnittelija Sanna Salmenkallio, sekä käsikirjoittaja, ohjaaja Jenni Toivoniemi, sekä näyttelijät Alma Pöysti, Satu Tuuli Karhu ja Chike Ohanwe, joten tervetuloa tänne lavalle kaikki, jotka tänne ovat tänään päässeet. Chike valitettavasti ei ole nyt paikalla, mutta kaikki muut ovat, joten kysytään muutama kysymys tästä prosessista ja jos sieltä ihan kuka tahansa voitte lähteä siitä vaikka itse sitten liikkeelle, että mikä oli tämä niin kuin prosessin oikeastaan, sanotaan, että nämä perustelut, millaista keskustelua siellä käytiin teidän juryn kesken? Ole hyvä, käy sinne vaan. No tällaisten palkintojen antaminenhan on
todella suuri ilo, koska tässä ei ole kysymys mistään kilpailutilanteesta. Me saatiin itse määrätä kategoriat ja me saatiin itse valita, ketkä filmialalla on ne, jotka on mahtavia. Olisi ollut miljoonia palkittavia, mutta tämä oli meidän valinta. No Alma, sä oot tietysti tuossa nyt kuluneen ehkä vuoden ja reilunkin aikana, kun Tuuve on tuolla kiertänyt ympäri maailmaa ja tullut sitten valituksi jonkun juurin toimesta ainakin ehdolle tai elokuvaa niittänyt siellä mainetta, niin yhtäkkiä hyppää sitten tälle puolelle, niin millainen kokemus tämä on sulle ollut? No onhan tämä suuri kunnia, että semmoisen vastuutehtävän ja suuremmoisen ilotehtävän, että ihanaa jotenkin pohtia näitä kaikkia mahtavia tekijöitä, mitä tästä maasta löytyy. Ja niin, avaavaa, silmiä avaavaa. Näin niin kuin elokuvan tekijöille, jos Jenni voisi tulla vaikka kertomaan hieman siitä, että millainen, niin kuin, mitä tämä merkitsee tällainen, kun joskus mietitään, että onko sillä nyt niin paljon merkitystä ja voiko taidetta jotenkin arvioida jotain muuta, mutta mikä merkitys Red Carpetilla on suomalaisella elokuvalla? Sun mielestä? Mahtava tämmöinen pikkukysymys. Musta tuntuu, että juuri erityisesti nyt, kun suomalaisella elokuvalla toisaalta menee paremmin kuin todella pitkään aikaan tai koskaan, ja sitten tämä kulttuurialan tilanne Suomessa ja nämä älyttömät rajoitukset on niin hurjia, niin tällaisilla sinnikkäillä festivaaleilla, kuten Red Carpet, joka järjestetään ja jossa uskalletaan iloita tästä ihanasta asiasta, joka on suomalainen elokuva, niin totta kai sillä on ihan valtava merkitys. Petä, ja vielä Sato, tuli tämmöinen ehkä kepeämpi kysymys sitten, että mitä odotat tältä illalta? Voi, no odotan iloa ja naurua ja liikutuksen hetkiä. Tämä on tosi hienoa ja arvokasta, että tällainen tilaisuus on järjestetty ja on ihanaa. Niin kuin tuossa jo todettiin, oli ilo ja kunnia saada olla mukana palkitsemassa näitä hienoja tekijöitä, joten odotan innolla niitä hetkiä sekä yleistä hauskaa. Just näin. Ja se, että teidän työ on nyt oikeastaan tehty, nyt tekin voitte vaan nauttia siitä ja katsella täältä, että mitä se merkitsee heille, ketkä tunnustukset saa. Kiitos tästä upeasta työstä. Olette nähneet vaivaa ja antaneet panostanne tämän vuoden Red Carpet -jurissa. Kiitos oikein paljon. Nauttikaa illasta. Joka vuosi myös tuolla Hyvinkään Tähtiraitilla on upea perinne. Eli sinne saavat kaksi, joka vuosi aina kaksi merkittävää suomalaista elokuvan tekijää, toistaiseksi vielä näyttelijöitä, on saaneet nimensä sinne Tähtiraittiin, siihen laattaan, joka sinne jää oikein maailmanluokan meiningillä olemaan. Ja todennäköisesti myös sitten osittain luomaan sellaisia unelmia ja haaveita, jotain mitä saavuttaa ja tavoitella myös tuleville sukupolville. Ja se on hieno perinne ja se tulee aina jättämään sen konkreettisen ikään kuin jalanjäljen tänne Hyvinkäälle, myös sinne Tähtiraittiin. Ja siellä on Outi Mäenpää, Vesa-Matti Loirin, Laura Birnin, Krista Kososen sekä sitten viime vuonna Peter Frantzén ja viime vuonna Kati Outinen, hyvänä aika, näin meinaa unohtua, ovat saaneet jo omat laattansa sinne Tähtiraitille ja tänä vuonna myös kaksi hyvin valovoimaista, sanotaanko, nämä on aika kliseitä, sellaisia eläviä legendoja, mutta tuossa kun on päässyt heidän kanssaan vaihtamaan ajatuksia ja viettää vähän hetkiä tästä päivän aikana, niin kyllä ne on sellaisia ikuisia nuoria Ville- ja teatterikorkeakoulukavereita, jotka pääsivät vielä tällaisen hetken yhdessä kokemaan ja osasi sitä kyllä arvostaa. Tämänvuotisen Tähtiraitin tähdet menivät upeille näyttelijöille Elina Salo ja Seela Sella. Nyt on ilo kutsua tänne lavalle ojentamaan. Elina ei enää tässä vaiheessa iltaa täällä meidän kanssa ole mukana, mutta oli tietysti tuolla Tähtiraitilla tässä julkistustilaisuudessa. Mutta viime vuonna nimensä tuonne Tähtiraitille saanut näyttelijä Peter Frantzén, tervetuloa tänne lavalle luovuttamaan tämä vakaatti
Seela Sellalle ja kertomaan hieman näistä perusteista. Tervehdys kaikille munkin puolesta. Huippuilta menossa ja tiedossa varmasti. Sanon tästä näin niin kuin ihan vaan tällainen näitä perusteita. Mä sanon ensiksikin rakas Seela. Mulla on ollut kunnia näytellä hänen kanssaan. Me ollaan jopa suudeltu yhdessä kohtauksessa. Wow. Sitten mä haluaisin lisätä tähän, mä luen nämä perusteet. Tässä lukee tähti sellaisella. Mä sanoin sen supertähti sellaisella. Ja nyt mä luen nämä perusteet. Sellaisella on suomalaisen näyttelijän taiteen elävä legenda. Hänen yli 60-vuotinen uransa pitää sisällään teatteria, musiikkia, lausuntaa, kuunnelmaa, televisiota sekä lukuisia elokuvia. Hänet on palkittu muun muassa kahdella Jussilla sekä näyttämötaiteen valtion palkinnolla. Sellan työstään välittyy sammumaton intohimo ja vahva arvostus ammattiaan kohtaan. Hänen kuplivan leikkisä ja utelias elämän asenteensa sekä ehtymätön energiansa säkeilee hänen taiteessaan vankkumatonta ammattitaitoa, mutta etenkin kokijansa läpäisevää läsnäoloa. Sella houkuttelee katsojansa lempeän vangitsevasti lähelle roolihahmojensa sielun maisemaa ja saa meidät kokemaan ihmisyyden eri puolia vaikuttavasti liikuttaen sisintämme. Seuraava lainaus tiivistää hänen taiteilijuutensa perimmäisen olemuksen kauniisti. Eli Sella on sanonut tällainen: en tykkää sanasta näyttelijä ollenkaan. Tulee sellainen olo kuin teeskentelisin koko ajan. Siihen sisältyy sellainen negatiivinen merkitys. Haluaisin olla tunteiden näyttäjä. Kiitos työstäsi. Paljon onnea. Upea Seela Sella. Laskettiin mikrofonia metri alaspäin. Kiitos kaikista, mitä tuossa luki. Juuri tähän täytyy pyrkiä. Ihan oikeasti. Näyttelijäsana. Siinä on suomen kielessä. Suomen kieli on varmaan ainoa kieli, jossa on sellainen negatiivinen sana. Se vaan näyttelee. Se ei ole oikeasti, se vaan näyttelee. Kaikissa muissa kielissä se on skådespelare, sä pelaat. Actor, sä toimit. Joka kielessä on jotakin toimintaa, leikkiä, menoa, mutta siinä ei sisälly mitään tämmöistä pientä negatiivista tämmöistä, että se on vaan. Mutta tiedättekö, että ensimmäisen, kun suomen kielestä tämä skådespelare suomennettiin näyttelijäksi, niin ensimmäinen versio olikin sana näyttäjä. Ja se olisi pitänyt jättää, tämä näyttäjä-sana ja tämä näyttelijä pois kokonaan. Mutta se, mitä ihana toi Peter äsken sanoi, niin nuorille näyttelijöille, mä haluan sanoa tämmöisen sanan teille kaikille nyt. Ensiksikin Ellun kanssa oli aivan ihana, kuulkaa, tavata. 60 vuotta on meni kuin fiu vaan, kun mä tapasin. Me oltiin samaan aikaan teatterikoulussa. Elinahan on varsinainen filmitähti. Mä en ole mikään filmitähti sillä tavalla, mutta Ellu on. Mutta samanlainen Elina oli ihana nähdä kuin silloin joskus yli 60 vuotta sitten. Me oltiin teatterikoulussa samaan aikaan. Hän oli kurssia ylempänä kyllä, mutta siihen aikaan teatterikoulu oli Kansallisteatterin yläkerrassa ja meillä oli yhteisiä tunteja. Ja mä muistan, joka aamu oli tällainen, meillä oli yhteinen tämmöinen puheaamu, äänen avaus oli klo 9, se oli yhteinen kaikille kurssilaisille. Ja siellä oli aina sitten opettaja, luki niin kuin nimeltä, että ketkä kaikki on läsnä, täytyy olla kaikki läsnä. No sitten aina oli näin, että kuka on läsnä, kuka on läsnä, kuka on läsnä. Sitten Elina Salo, niin sitten me huudettiin, joo se tulee, Ellu tulee kohta, se tuolla rapussa.
se on Elina kuuluisa siitä, että se myöhästyi joka ikinen aamu, joka ikinen aamu. Ja se tuli aina sieltä kuuluu sinne rapusta, kun se juoksi aina sinne yläkertaan. Tuli kuin lepakko, näin se oli takki auki ja se, anteeksi. Ja sitten me tiedettiin jo niin tässä äänen avauksen nimehuudossa, Salo Elina, tulee kohta. Se oli se. Ellu oli ihan samanlainen kuin silloinkin. Ihan. Ja tiedättekö siis, miten tärkeää on se, että ihminen tekee koko ajan sydämellään ja sydämestään pieniäkin asioita. Minä muistin, Ellu ei itse muistanut sitä, mä muistin äsken kun mä kerroin, että muistaaksä kun te näyttelitte semmoista Hannikaisen näytelmää Silmänkääntäjät, joka on ensimmäinen suomennettu näytelmä, suomeksi esitetty näytelmä. Ja Ellu oli siinä joku nuori tyttö, joka sanoi tämmöisen repliikin. Se piirsi seinään tämmöisen ympyrän ja sanoi, että siitä se tulee hevosilla ja vaunuilla. Ja se oli niin Elina, se oli niin sydämestä ja siinä yhdessä lauseessa oli, siinä oli ihmetystä, siinä oli jännitystä, siinä oli sen nuoren tytön elämä, siinä oli tulevaisuutta, siinä oli kaikkea. Tämä on mulle mieleen jäänyt Ellun töistä sieltä yli 60 vuoden takaa. Hän ei itse muistanut, mutta tiedättekö, nämä asiat on tärkeitä. Jos te saatte jonkun vinkin jostakin, pitäkää se mielessänne, pitäkää se täällä. Se on teille semmoinen aktiviteetti elämään. Ja sitten äkkiä, en kauan puhu, tämä kulttuuri. Kiitos Antti. Kiitos kaikki te, jotka jaksatte vetää tätä. Kaikki, mitä me tehdään meidän kulttuurin hyväksi tällä hetkellä, on hirvittävän tärkeää, koska ilmapiiri on sellainen, että niin kuin nyt on ollut tässä koronan aikana, varsinkin kun meillä oli tämä mielenosoitus kesäkuun alussa, joka nyt ei tuottanut oikeastaan mitään tuloksia, niin esimerkiksi tämä palaute, joka saatiin, oli tätä, että menkää oikeisiin töihin. Te ette ole päivääkään tehneet oikeita töitä. Te ette tiedä, mitä elämä on. Tämä on hirveän masentavaa, koska kulttuuri-ihmiset, meidän täytyy uskoa siihen, että meidän työllä on merkitystä. Me tehdään ennaltaehkäisevää työtä, jota ei pysty laskemaan, ei rahassa eikä missään. Mutta meidän täytyy uskoa sitä. Jos me ei itse uskota siihen, niin meidän työ on turha. Mutta ja ajatelkaa sitä, mä olen tänä vuonna saanut tehdä nuorten kanssa tämmöisiä musavideoita ja paljon tehdä nuorten kanssa töitä. Ja mä katson sitä porukkaa, jos ajatellaan sitä, että paitsi että tämä on sitä ennaltaehkäisevää työtä, niin myöskin tätä, että jokainen pieni filmiryhmä, pieni ryhmä, joka työllistää jonkun, me ollaan työllistetty paljon 15-19 tämmöisiä nuoria poikia ja tyttöjä, jotka ei oikein vielä löydä elämäänsä tätä tietä, mitä he haluaisi. Ja se otetaan tämmöiseen filmiporukkaan mukaan. Se voi olla, mä kerron nyt omasta kokemuksestani, mun poika oli yhdessä aikanaan yhdessä Kassilan leffassa. Se oli tämmöisenä valaistusmiehen apulaisena, joku siis tämmöinen häntä, joka teki siellä kaikkea. Mutta silloin hän rupesi arvostamaan yhteistyötä, tätä porukan henkeä, tätä merkitystä, mitä me tehdään tässä työssä. Miten suuri työ täällä on takana. Jokaisen työn takana on äärettömän paljon ihmisiä, jota me työllistetään. Että tämä ei ole vaan, ihmiset näkee vaan sen, mikä on esillä. Filmistä vaan ne mitkä on siinä kameran edessä, ne ei tiedä sitä työtä, mikä siellä on takana. Mutta niin kuin tärkeintä on tämä just, mitä sanoin äsken, että meidän, miten me uskotaan siihen, niin me viedään sitä eteenpäin. Meidän on uskottava siihen, että tämä mielenterveystyö, henkisesti me autetaan ihmisiä, autetaan kulttuuria, autetaan
kaikkia, kaiken näköisiä ihmisiä eteenpäin ja jaksamaan elämässä. Yes. Hyvä yleisö, Seela Sella. Tässä vaiheessa on hyvä käydä katsomassa hieman tämän päivän tunnelmia tuolta Tähtiraitilta. No, siinä Seelan ihanan puheen aikana, niin voi että hän luotaisi niin kuin syvästi sitä, mitä hän itse on. Että siinä näette hänen sydämensä ja sen sparking, niin kuin englanniksi sanotaan, tämmöisen kipinä, mikä hänellä on koko ajan, mikä on uskomatonta. Hyvä Seela, hieno puhe. Oh. Mä oikein liikutuin nyt tuosta videosta, että oli hieno, kun näki Elinan ja Seela molemmat siellä. Elina Salo, toinen suomalainen superstara, herranjestas. Uskomatonta. Uskomaton ura. Mä luen, mikäli liikutukselta, niin kykenen tämän Elinan perusteet tai tämmöisen. Mikä? No niin, mikä mahtava onni, että Suomesta löytyy niin mestarillista näyttelijää kuin Elina Salo, missä älykkyys, pelottomuus, taito, myötätunto, lahjakkuus ja yllätyksellisyys yhdistyvät yhteen suuremmoiseen persoonaan. Elina Salon elo Valkokankaalla saa yleisön etukenoon, mitäköhän hän keksii seuraavaksi. Hän ikään kuin kantaa suurta salaisuutta ja päästää katsojan hetkittäin sen syvyyksiin. Elina ei ole tosikko. Huumori ja lämpö ovat aina läsnä, niin myös pilke silmäkulmassa. Silti yleisö ottaa hänet vakavasti, hän koskettaa, kantaa mukanaan pohjasurun, mikä hurja tasapaino taiteilija hän onkaan. Elina Salo hallitsee laajan skaalan komediasta draamaan. Hänessä asuu sekä viisaus että nopeus, ja roolit vaihtuvat kirkkaasti esimerkiksi Muumilaakson Pikkumyystä Kaurismäen Rouva Sjöholmiin. Elina Salosta on vuosien varrella muodostunut monien ohjaajien luottonäyttelijä. 50-luvulta alkaen Elina Salolla on jo 70 elokuvaa takana. Jussit on ansaittu, betonikin. Elina Salo on saanut korkean ranskalaisen kunniamerkin Ordre Lettre, eli ritarikunnan korkeimman kunnianosoituksen. Elina Salosta muodostui vahva ensemble-näyttelijä jo Intimiteatterin ja Lillateatterin aikoihin. Monien kielien osaaja ja sivistystä viljelevä Salo ei pelkää kyseenalaistaa. Hän ottaa kantaa ihmisoikeuskysymyksissä ja puhuu oikeudenmukaisuuden puolesta. Hän puhuu ikuisesta oppimatkasta ja voi vain ihmetellä, miten pitkälle hän itse on jo päässyt. Lainatakseen Elinaa, se on musta tärkein elementti ihmisessä, että ei tottele aina eikä vaikene, vaan kehittää itsessään sellaista epäilyä ja vastarintaa siihen, että asia voisi olla just päinvastoin. Hän kerää kikkoja, pelkoja vastaan ja muistuttaa itseään, että en mä tähän kuole, tämähän on koettava. Ja se saa aikaan, että uskaltaa kokea paljon elämässä. Kiitos Elina Salo ja onneksi olkoon.
jos tuntuu, että... Sä luet paperista. Hitchcock on joskus sanonut, että näyttelijät on niinku karjaa. Ja mä ajattelin, että juu, mä oon aina pitänyt lehmistä. Mä osaan lypsääkin, kun mä oon maanviljelijän tytär. Niin lehmät on hyviä. Olen ilolla se materiaali johonkin. Tämän koulutukseen pitäisi tuoda kaikki Chaplinin elokuvat lapsille. Niin kyllä ne innostuisi katsomaan elokuvia ja tekemään niitä. Niin, kerran mua pyydettiin sitten just kouluihin, jossa luokat tuli kuuntelemaan Kaurismäen Juhan esityksen jälkeen. Ja mua pelotti kovasti, että Juhassa, se on siis suomalainen mustavalkoinen mykkäfilmi, että hyvänen aika, että ne on varmaan nukkuu koko kaikki luokan, ne on siis 10-13-vuotiaita opettajineen siellä katsomossa. Mutta mun ennakkoluulot oli ihan väärät. Ne piti mua semmoisessa giljotiinissa ainakin yli tunnin puhu ja kysy multa kaikkea Suomesta ja filmistä ja kaikesta, niin että siinä mä erehdyin. Nämä lapset oli aivan ihania. Niillä oli tosiaan tuhansia kysymyksiä mulle sen filmin jälkeen. Tähti raitti 2021. Omat tähdet sai siis Seela Sella ja Elina Salo. Kiitos myös viime vuonna tähtiraitille oman tähtensä saanut Peter Frantzén tästä liikuttavasta presentaatiosta. Ja nyt jatkamme musiikilla ja tänne talutamme tietysti lavalle vain Suomen parhaimmistoa. Nyt Marsin ja Osmon kanssa upea Emma Salokoski. Lämmin kiitos ja ihana olla täällä taas. Viime vuonna upeat pirskeet. Tänään pistetään vielä paremmaksi. Eikö niin? Kyllä. Kyllä. Tässä vaiheessa me esitetään teille laulu elokuvasta vuodelta 1959. Musta Orfeus. Mahtavaa Brasilian karnevaalimeininkiä siinä leffassa. Ja legendaarinen soundtrack. Tässä on Manja de Carnaval. Mm-hmm.
Kiitos paljon Emma Salokoski ja Marsi ja Osmo. Tullaan kuulemaan heitä vielä tässä lisää. Samalla kun tässä hieman siivotaan ja valmistellaan tätä lavaa tunnustuksia varten, on hyvä hetki mainita, mitä nämä tunnustukset ovat ihan konkreettisesti ne saaville henkilöille. Myös tänä vuonna on upeeta, että Laurent Perrierin champagnen sekä Arctic Blue Ginin, niin kuin hyvin tiedetään, kun ollaan tällä alalla, niin sit parhaat palkinnot on tietysti aina viinaa, mutta siellä on myös sellainen, joka jää pidemmäksikin aikaa. Nimittäin upea taiteilija Jani Leinonen, joka on täällä paikalla tänäänkin, on luonut tämän Ilmatar-nimisen palkinnon, ja jokainen tunnustuksen saaja saa siis tämän Jani Leinosen Ilmatar-tunnustuksen myös itselleen mukaan muistoksi. Kiitoksia Janille siitä. Aloitetaan Red Carpet 2021 tunnustusten jakaminen. Kutsutaan tänne ensimmäisen kategorian, joka on nimeltä Iholla tunnustuksen jakamaan muusikko ja näyttelijä Heikki Hela. Kiitos ja hauskaa iltaa minunkin puolestani kaikille. En itse asiassa tiedä, miksi mut on valittu jakamaan Iholla tunnustus, mutta päättelen, että olen asiantuntija, koska olenhan atoopikko. Vitsi. Joku nauroi. Kiitos. Eikö? Kiitos Antti. Järjestäjä nauroi. No niin, Iholla tunnustus ja perustelut. Iholla tunnustuksen saaja on kansainvälisesti tunnettu näyttelijän työn opettaja ja valmentaja oman ohjaus- ja näyttelijän työnsä ohella. Hän on opettanut ja kehittänyt Michael Chekhovin näyttelijän työn metodia laajalti sekä työllään auttanut satoja näyttelijöitä ja ohjaajia. Hän on opettanut esimerkiksi teatterikorkeakoulussa, näyttelijäliiton kursseilla ja toiminut näyttelijöiden valmentajana lukuisissa suomalaisissa elokuvissa. Monet suomalaiset ovat opiskelleet hänen Los Angelesin studiollaan ja hänen käyttämänsä metodit ovat lempeitä ja turvallisia ja auttavat näyttelijöitä hienoihin roolisuorituksiin. Hän on kouluttautunut myös läheisyyden koordinaattoriksi, ja hän on merkittävä taustatekijä parempien käytäntöjen luomisessa alallamme. Iholla tunnustuksen saa Mario Riikka Mäkelä. Onneksi olkoon! Ihanat, rakkaat ihmiset, kanssa eläjät. Kiitos Red Carpet Festival, Hollywood Watch Out. Kiitos kaikki ihanat ihmiset, kenen kanssa mulla on ollut etuoikeus tehdä töitä. Te näyttäjät, empatian levittäjät ja valonkantajat. Kiitos. Mistä me ulos on syödä? Onneksi olkoon Mario Riikka. Täytyy sen verran kannan, kun tässä droppailla myös omia jotenkin muistoja näin, niin olemme hänen kanssaan siis tavanneet ensimmäisen kerran Los Angelesissa joskus 2000 mahdollisesti 8 tai jotain muuta. Ja hän haaveili silloin, piti jotain näyttelijätyön kursseja, opiskeli ja kävi itse kursseilla ja muuta. Ja nyt hän opettaa teatterikorkeakoulussa ja palkitaan Red Carpet Festareissa, joten kyllä nämä matkat on hienoja. Seuraavan tunnustuksen
Meinasin sanoa palkinnon, koska kyseessä on urheilija, joka sen tulee jakamaan, mutta tunnustus. Se on Suomi maailman kartalle. Ja tuossa tietysti kirjoitettiin näin, että esittele hänet jääkiekkoilijana tai entisenä jääkiekkoilijana, mutta nyt kun me ollaan Red Carpetissa, mä haluan esitellä hänet sellaisen kuin hän tällä hetkellä on. Elokuvatähti Jere Karalahti. Hyvää iltaa munkin puolesta kaikille. Eli suuri kunnia olla jakamassa täällä Suomen maailman kartalle tunnustus. Itelle suurin kunnia tänään on jakaa pöytä kummeliäijien kanssa. Huikeita ukkoja. Perustelut tälle tunnustukselle. Tämä on jäänyt Seelan säädöille. Tunnustuksen saaja on tehnyt Foley-äänet yli 400 elokuvaan ja luo ehdottomasti yhtä maamme kansainvälisintä elokuvauraa. Viimeistään mukanaolo tänä vuonna äänisuunnittelusta Oscarin voittaneen The Sound of Metal-elokuvan ääniryhmässä Foley-artistina singauttaa hänet kansainväliseen tähtikaartiin. Hän puhuu itsestään ääninäyttelijänä, näyttelijän työn jatkajana ja tulkkina. Foley-artistina hän luo karaktäärejä näkyviin tilanteisiin ja virittää näyttelijän ympärille näkymättömiä tiloja, joiden merkitys elokuvan uskottavuudelle ja tunnemaastolle on valtava. Kokkolasta käsin Suomessa ja maailmalla operoiva ammattilainen on työllään nostanut äänen arvostusta ja osoittanut, että persoonallinen, eläytymiskykyinen ja laadukas työ on mahdollista viedä Suomesta kansainvälisiin tuotantoihin. Hänen rohkea ja taidokas työnsä raivaa tilaa alan kansainvälistymiselle upealla tavalla ja luo uskoa suomalaisten mahdollisuuksiin toimia kovatasoisissa työryhmissä missä päin maailmaa tahansa. Eli Suomi maailmankartalle tunnustuksen saaja on Heikki Kossi. Onneksi olkoon. Heikki ei tänään päässyt paikalle, niin katsotaan tervehdykset videolta. Kiitos. Terveiset täältä Foley Studiolta Kokkolasta. Valitettavasti en itse päässyt festivaalille paikalle, mutta haluan välittää erittäin lämpimät ja vilpittömät kiitokset tunnustuksesta. Erityisesti minua lämmittää se, että tämä on samalla myös tunnustus Foley-taiteelle osana elokuvan tarinankerrontaa. Tämä on myös niin kuin tunnustus elokuvan äänelle, elokuvan äänen mahdollisuudenne osana elokuvan tarinankerrontaa. Aikoinaan pappa Jyrällä taisi sanoa, että halvin tapa satsata elokuvan laatuun on satsata ääneen. Ääni on yksi osa elokuvaa ja aina omassa työssä varsinkin haluan painottaa sitä, että kaikki mitä teen, minä teen tarinalle. Ja tällaiset tunnustukset omalla tavallaan antaa uskoa siihen, että ollaan oikealla tiellä ja se myös kannattaa. Usko tarinaan, älä tekniikkaan. Palkinnon tai tunnustuksen teema Suomen maailmankartalle, sitä totisesti on tapahtunut uran varrella. Suomi tiedetään ja varsinkin Kokkola tiedetään. Ja Suomen elokuva tekemisestä on multa kyselty monta kertaa ja on ylpeänä saanut nostaa kotimaisia elokuvia, saanut jakaa elokuvista linkkejä ja johdattaa joitain kollegoita myöskin kansainvälisten tekijöiden yhteyteen. Ollaan hyvällä tiellä, suomalainen elokuva, haluan olla mukana edelleen sitä eteenpäin viemässä. Kiitos. Onnittelut vielä Heikille Kokkolaan tai missä liian tällä hetkellä sitten meneekään, mutta upea on ollut seurata myös hänen tätä maailmanvalloitusta. Jatketaan musiikilla. Osmo Ikonen on, me kaikki varmasti tunnemme jo hänet vuosien varrelta myös tältä Red Carpetista. Hän on just julkaissut vastikään heinäkuussa semmoisen oman henkilökohtaisen albumi, jonka nimi on Yhden miehen armeija. Ja se on todella mun mielestä niin kuin kuvaavaa, koska tämä poikkeuksellisen lahjakas ja taitava musiikin osaaja nimenomaan on todellinen musiikin Yhden miehen armeija. Siksi pyydämmekin hänet nyt lavalle aivan yksin osaamisensa kanssa. Osmo Ikonen.
Oikein hyvää iltaa kaikki minunkin puolestani. Ja vitsi, että on ihana olla taas Red Carpetissa. Tämä on joka vuotinen perinne ja hieno sellainen onkin. Tosiaan, kun Mikko tuossa sanoikin, että yhden miehen armeija teema, niin mä ajattelin toteuttaa nyt tämän yhden kappaleen itseäni luupaten, live luupaten. Tämä on vähän jännä paikka, koska jos tässä yksikin juttu menee pieleen, niin korttitalo kaatuu ja mä lähden tästä himaa. No en mä lähde. Mutta tässä tulee, tämän kappaleen nimi on Mä voin skippaa taivaan. Vain uskoa uskaltaa, ja sinusta löysin mä sellaisen. Istutaan tässä auringon nousuun asti, laula mulle laulu ja mä kuuntelen. Mitä siitä vai vasta tavattiin? Mä oon tuntenut sut aina, sydän sanoo niin. Mitä siitä vaikka kaikki päättyis kyyneliin? Mä oon hulluna sun, mä päästä varpaisiin. Ja jos tien päässä katsot mua noin vielä, mä vois kippaa taivaan, mä vois kippaa taivaan. Ja se ei oo ketään, ketä ottaa siellä. Mä voin skippaa taivaan, mä voin skippaa taivaan. Joskus se riittää, et kerran vain katseet kohtaa. Ja silloin jo tietää, tuossa onni on. Ne, jotka sen kieltää, ei sitä vielä kohdanneet oo. Ja ne, jotka on jossain, aina tuntee sen. Mitä niistä, jotka ei usko ihmeisiin? Mä oon hulluna sun päästä varpaisiin. Jos tien päässä katsot mua noin vielä, mä voin skippaa taivaan, mä voin skippaa taivaan. Ja se ei oo ketään, ketä ottaa siellä, mä voin skippaa taivaan. Mä voin skippaa.
kärpät kaivaa. Ihmeitä riittää, jos niihin vain uskoa uskaltaa. Ihmeitä riittää. Ihmeitä riittää, jos niihin vain uskoa uskaltaa. Ihmeitä riittää. Ja jos tien päässä katsot mua noin vielä, mä vois kippaa taivaan. Jos ei oo ketään, ketä ottaa siellä, mä vois kippaa taivaan. Vain uskoa uskaltaa, ja sinusta löysin mä sellaisen. Hyvä yleisö, Osmo Ikonen! Siirrymme seuraavaan tunnustukseen, ei enempää eikä vähempää kuin elämäntyö. Tunnustus. Sen saapuu jakamaan elokuvaohjaaja Virpi Suutari. Oikein hyvää iltaa, rakkaat kollegat. Minulla on tosiaan ilo jakaa elämäntyö, palkinto, tunnustus. Elämäntyötunnustuksen saaja on tehnyt pitkän ja poikkeuksellisen kiinnostavan uran kuvaajana ja ohjaajana. Hänen työnsä jälki on pysynyt tinkimättömänä vuosikymmenten ajan sekä fiktioiden että dokumenttien maailmassa. Hän on kansainvälisesti tunnetuimpia ja arvostetuimpia suomalaisia taiteilijoita, vaikka suuri yleisö ei välttämättä sitä tiedä. Hän aloitti kuvaamisen aikana, jolloin naisia ei alalla ollut. Hän osoitti poikkeuksellista vahvuutta ja lahjakkuutta työskentelemällä jo hyvin nuorena merkittävissä tuotannoissa kuvaajana ja apulaisohjaajana sekä myöhemmin ohjaajana. Vahvojen fiktioiden jälkeen hän kykeni uudistumaan ja löysi ilmaisulleen toisenkin kanavan dokumenttielokuvassa. Hän on korkean moraalin ja vahvan näkemyksen omaava ohjaaja. Hän on sanonut yrittävänsä nähdä kätkettyyn sinne, mikä ei ole ymmärrettävissä, mutta joka on tunnistettavissa. Hänen elokuviaan yhdistävänä teemana voidaan nähdä hengellisyys. Hänen dokumenttinsa lähestyvät viisaasti ja kunnioittavasti vaikeasti määriteltäviä ja sanallistettavia aiheita. Hänen aistivoimaisissa elokuvissaan kuva ja ääni jatkavat siitä, mihin sanat loppuvat. Hänen aiheensa ja niiden käsittely ovat jatkuvasti haastaneet elokuvakerrontaa ja toimineet suurena inspiraation lähteenä nuoremmille tekijöille ympäri maailmaa. Niin myös itselleni. Voin sanoa, että tämä henkilö on suuri syy sille, että itse uskoin dokumenttielokuvan tekoon ja sen merkityksellisyyteen. Elämäntyötunnustuksen saa loistava Pirjo Honkasalo. Onneksi olkoon. Valitettavasti Pirjo ei itse päässyt tänä iltana tänne paikalle, mutta olemme saaneet häneltä videotervehdyksen. Vielä kerran lämpimästi onnea. Our final film is a masterpiece of tone. Black and white. Then this astonishing moment.
And now the rain is like Tarkovsky. And is he in the train? So many tones. Aquatic, velvet, noir, onieric, floating, violent, apocalyptic. We expect the lad will wake up. And indeed he does. But guess what? Real life for him is, as we'll see later, just as tonally striking. In a way, Pia Johonkasalo's film is its tone, a rare and beautiful thing. Olenpa onnellinen, että saan tunnustuksen juuri teiltä, nuoremmilta kollegoilta. Tällaisessa arvaamattomassa ajassa. Mutta en tunne, että meidän välillämme olisi oikeastaan mitään eroa. Elokuvan tekijät ovat aina arvaamattomassa ajassa. Kiitos. Hyvä yleisö, toivotetaan tervetulleeksi näyttelijä Leena Pöysti. Hei. Mulla on ilo päästä antamaan tunnustuskategoriassa uusi johtajuus. Ja mun mielestäni hyvä johtaja on jokaiselle työryhmälle suuri lahja. Ja näiden perusteiden perusteella voisi päätellä, että tämä tunnustuksen saaja saa joulupukinkin kalpenemaan. Uusi johtajuustunnustuksen saaja on visionäärinen, omaleimainen ja rohkea elokuvan tekijä. Hänen uteliaisuutensa sekä seikkailun ja kokeilun halunsa vievät häntä jatkuvasti taiteessaan eteenpäin. Tämän lisäksi hän on myös empaattinen, reilu, innostava sekä kannustava työnjohtaja. Hän on luonut omalla toiminnallaan elokuva-alalle kauan kaivattua, kestävämpää ja sensitiivisempää työskentelykulttuuria. Hän on luotettava, vakaa ja vastuuntuntoinen ohjaaja, joka inspiroituu työyhteisön voimasta. Hänen keskusteleva ja kuunteleva läsnäolonsa tuo työryhmän kauniilla tavalla yhteen sekä antaa kaikille mahdollisuuden onnistua työssään parhaansa mukaan. Hän edustaa uudenlaista johtajuutta, joka versoo yhteisöllisyyttä sekä vastavuoroisuutta. Uusi johtajuustunnustuksen saa Zaida Bergroth. Onneksi olkoon! Kiitos, noin sanat oli niin kauniit, että mun meni vähän pasmat sekaisin. Kiitos niistä. Mä oon hirveän ylpeä ja iloinen tästä tunnustuksesta ja kiitän Red Carpet-raatia. Ja haluaisin omistaa tämän tunnustuksen kaikille niille hienoille näyttelijöille, joiden kanssa mulla on ollut ilo tehdä töitä, ja niille muille elokuvan tekijöille, joiden ryhmään mä oon saanut kuulua. Suuri kiitos ja ihanaa saada juhlia kotimaista elokuvaa. Kiitos Red Carpet. Kiitos.
Onnittelut, Jaida Barry-Ruth. Uusi johtajuus. Siirrymme jokavuotiseen Uudenmaan liiton jakamaan Uusimaa tunnustukseen, jonka saapuu jakamaan tänäkin vuonna maakuntajohtaja Ossi Savolainen. Tervetuloa. Kiitos Mikko. Arvoisa Red Carpet Gaala väki ja ehkä vähän kummelimaisesti voisi sanoa, että arvoisat ISTV:n kuuntelijat. Uusimaa-palkintoa tai vuoden uusmaalainen palkintoa on jaettu vuodesta 1982 ja nyt te kaikki, jotka osaa hyvin matematiikkaa, niin voisit kuvitella, että tämä on tällainen juhlakerta, jolloin Uusimaa-palkintoa jaetaan, mutta valitettavasti tämä ei ole 40. kerta tässä 2000-luvulla. Jäi muutaman kerran Uusimaa-palkinto jakamatta, mutta niin se 40. kerta tulee kyllä ihan lähitulevaisuudessa. Tänä vuonna meillä on ollut kriteerinä, keskeisenä kriteerinä, ympäristöviisas Uusimaa. Meillä on ollut aivan käsittämättömiä hieno valintaraati, joka istuu tuolla pitkässä pöydässä pääosin. He ovat tehneet hienon työn ja mä raadin puheenjohtajana olen vaan katsonut päältä ja todennut, että aivan upeata ja loistavaa työtä. Tänä vuonna poikkeuksellisesti valintaraati haluaa nostaa esiin myös kakkossijaan jakaneet toimijat, Outsider Art Festivaali ja Länsi-Uudenmaan vesi- ja ympäristö ry. He ovat myös erinomaisesti toimineet tämän vuoden ympäristöviisas Uusimaa -teeman toteuttamisessa. Mutta mennään sitten tämän vuoden Uusimaa-palkinnon voittajaan tai voittajiin. Kuten tässä sanoin, niin Uusimaa-palkinnon tämänvuotisen ympäristöviisasteeman mukaisesti niin olemme todenneet, että suomalainen villa on vastuullisesti lähellä tuotettua ja sen matkalangaksi on läpinäkyvää. Villa on myös eettinen valinta, sitä voidaan käyttää monipuolisesti ja sen tuotanto tukee paikallista yrittäjyyttä. Kun mä mietin tätä juttua, että mitä mä teille kerron, niin tähän liittyy sellainen yksi anekdootti, että huomasin, että mulla on vuodelta 52, en ole ihan niin vanha, mutta niin isäni on ostanut vuonna 52 Tukholmasta villapaidan, jota minä pystyn vielä tänä päivänä tosi hyvin käyttämään. Äärimmäisen tyylikäs, laadukas, ei ole koin syömää eikä mitään, että aivan upeaa villatuotantoa. Kyseessä olevien vaikuttajamedian perustajien tavoitteena on nostaa kotimaisen villan tunnettuutta ja sitä kautta lisätä villan kysyntää ja tietysti tehostaa sen hyötykäyttöä. Tämänvuotinen Uusimaa-palkinto menee suomalainen villa vaikuttajamedialle. Tervetuloa sen perustajat, vihtilaisyrittäjät Anni Laitinen ja Jenni Vanhanen. Sillä aikaa, kun toi Anni ja Jenni saapuu tänne, niin voin samalla ylistää heidän tekemäänsä verkkosivustoa ja monipuolista sosiaalisen median hyödyntämistä. Ja nyt Anni ja Jenni, mulla on suuri ilo ja kunnia luovuttaa teille tietysti kunniakirja, joka on arvoltaan 500 000 senttiä. Ja siihen sitten tämä myös yrittäjäpalkinto juttu. Olkaa hyvä, kiitoksia. Olkaa hyvä, kiitoksia teille erittäin paljon. Kun me perustettiin viime helmikuussa tämä suomalainen villa vaikuttaja media. Me ei nähty meidän silmissä Uusimaa-palkintoa, ei nähty kustannussopimusta, ei nähty niitä satoja yhteydenottoja, kiitoksia, joita me ollaan saatu ympäri Suomen. Tämä on sinänsä hauska juttu, että tämä palkinto jaetaan Hyvinkäällä.
sillä Jörn Donnerin iso setä perusti tänne 1800-luvun lopussa villatehtaan, joka kukoisti täällä noin 100 vuotta. Ja esimerkiksi sähkövalot tuli tänne Hyvinkäälle tämän villatehtaan ansiosta. Se oli aikoinaan myös Hyvinkään suurin työllistäjä. Me ollaan ihan äärettömän onnellisia ja ylpeitä tästä palkinnosta, tunnustuksesta, koska me tehdään tätä sydämellä, aivan kuin Seela sanoi, että asioita kannattaa tehdä. Kiitos Uudenmaan liitto, kiitos Anna-Mari, joka ehdotit meitä ja osasit kuvailla meidän toimintaa paljon paremmin kuin me itse oltaisiin osattu kuvailla. Kiitos Uudenmaan ja Suomen lampurit, kehrääjät, värjääjät, lankakauppiaat, neulojat. Kiitos siitä, että olette olemassa. Te teette sen duunin ja me vaan kerrotaan siitä. Ja suuri kiitos meidän perheille siitä, että siedätte sitä, että äiti neuloo vielä yhden rivin ja joudutte potkimaan niitä alati kasvavia lankanyssäköitä ja kasoja. Kiitos. Hyvät ystävät, oletteko te ehtineet siellä pöytäkunnissa yhtään miettimään se ensimmäinen uusi yhtyö, joka täällä esiintynyt? Mitään nimiä? Onko tullut mitään mieleen? Siellä oli... Mikä siellä oli? Sano vaan, mikä se oli? Oliko Hessulla joku? Hessu... No ei ollut mitään, mutta... Kaisa Hela täällä huutaa, että Silvenoisen Heikillä on joku ehdotus, mutta tuliko mitään? Mistä sä puhut? No se uusi bändi, ne kolme äijää, jotka tuolla yritti jotain. Urvelot. Urvelot! Heikki Silvenois. Nimeämä uusi yhtye. Hyvät naiset ja herrat, Urvelot! Kiitos oikein paljon. Hei Mikko, saanko mä pyytää sulta palvelusta? Onko mahdollista tyhjentää toi pöytä ihan pieneksi hetkeksi noista plakaateista? Ehdottomasti. Ilman muuta. Me ollaan saatu siis tänne Red Carpet 2021 -gaalaan tervehdys Brittein saarilta 25 vuoden takaa. Tää kirje tuli pullopostissa tuohon Hyvinkään merenrantaan. Aivan hiljattain. Vantaan jokeen, mutta eikö Vantaan joki ole sidoksissa? Se menee siis, eli se on tullut sieltä asti. Ja jos Trainspotting-elokuva on teille tuttu, niin on tuttu myös tämä seuraava runo, tämä teksti, jonka on kirjoittanut musiikintekijä, runoilija Carl Hyde. Ja tämän on alun perin esittänyt yhtyeen nimeltä Underworld. Tämä on Born Sleepy. Angel boy, in the doorway boy, she was a lipstick boy, she was a beautiful boy, and tears boy, all in your inner space boy, you had hand girls boy, and steel boy, you had chemicals boy, I've grown so close to you boy, and you just grown boy, she said, come over. Come over. She smiled at you. Drive boy, dive boy, dirty numb angel boy. In the doorway boy, she was a lipstick boy. She was a beautiful boy, a tears boy. And all in your inner space boy, you had hand girls boy. Steel boy, you had chemicals boy, I've grown so close to you, boy, and you just grown boy.
She said, come over, come over. She smiled at you. I think she smiled at you. She smiled at you too. Let your feelings slip, boy, but never your mask, boy. Random blonde bio, high density, random blonde bomb, country blonde, high density. You are my drug, boy. Speak to me, I'm dark, boy. Dirty, numb, cracking, boy. You get it wet, boy. Big, big time, boy. Acid bear, boy. And babes and babes and babes. Tear hole, boy, you love it. You like my tear hole. You get sweat like an angel. Derail. You got a velvet mouth. You're so succulent and beautiful. Shimmering and dirty. Wonderful and hot times on your telephone line. And God and everything on your telephone. And in walks an angel, and look at me, mom, squatting, pissed in a tube hole at a Tottenham Court Road. I just come out of the ship, talking to the most blonde I ever met, shouting, laga, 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 shouting, laga, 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 shouting, laga, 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 mega, mega white thing, mega, mega white thing, mega, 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 mega white thing, mega, mega white thing. Mega, mega wifey, shouting, laga, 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 laga. Mega, mega wifey, mega, mega wifey. Mega, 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 mega wifey. Oh, so many things to see and do. Oh, in the tube hole too. Blonde going back to Ranford. Mega, mega, mega going back to Ranford. How am I having fun? I know why you're on your way to a new tension. Kiitos paljon. Kiitoksia myös Mikolle. Joo, ei ikinä tiedä, kun toi urvelot päästetään lavalle, että mitä täällä tapahtuu, mutta rupesin kuuntelemaan noita sanoja ja sehän oli ihan ilmattaresta toi tarina. Ja sitten mä ajattelin, että hei, tämähän on hauska juttu, mä otan sen ja menen tuohon taakse. Mä en tajunnut, että se painaa kuin synti. Siis toihan on ihan sairaan painava hikivalu, mutta yleensä tanssijassa tulee hiki. Se ei ole mitään ihan helppoa, niin toi oli se mun performanssi. Mutta Olavi on sellainen ilon tuoja, joten tämä on hieno aasinsilta mennä seuraavaan tunnustukseen, joka on nimenomaan kategoriassa ilon tuoja. Ja tämä, joka tämän tunnustuksen tulee jakamaan, voisi itsekin tämän hyvin ansaita. Hän on sellainen ilon tuoja, joka ikinen kerta, kun hän mihin tahansa settiin, produktion tai ihan muuten vaan häneen sattumalta törmää, vaikka tuossa hotelliaulassa pitkän ajan jälkeen. Tervetuloa näyttelijä Alina Tomnikov. Tämä on tosi hyvä juttu, tämä. Aikataulutusta, Excel-taulukoita ja budjetointia voi opiskella koulussa. Mutta se, mille ei löydy kurssia, on se, että miten sä saat sun kollegan hartiat laskeutumaan ja hengityksen tasaantumaan ja sydämen täyttymään inspiraatiosta. Vuoden ilontuoja, tunnustuksen saaja on esimerkillinen tapaus
tällaisesta voimasta. Elokuvan tekeminen koostuu monista erilaisista palasista, ja niiden yhdisteleminen ei ole kenellekään helppoa, ja lopputulokset on kalliita. Ja se, että jollakin ihmisellä on kyky juurruttaa nämä kaikki eri palaset ja nämä kaikki eri ihmiset yhteisen jaetun totuuden ympärille, mahdollistaa ihmeellisten asioiden tapahtumisen. Meidän ala vaatii rohkeutta ja vilpittömyyden taitoa. Ja tällä voimalla me luodaan maailmoja, joita elokuviksi kutsutaan. Ja kun tekemisen ilot, kun tekemisen juuret on ilossa, valossa ja rakkaudessa, lopputuloksena on elokuvan hedelmä, joka ruokkii tuhansien, tuhansien ja taas tuhansien ihmisten sydämiä. Ilon tuoja, the person that brings happiness, on Max Malka. Onneksi olkoon. Todella otettu noista äskeisistä sanoista ja tästä tunnustuksesta. Kiitos paljon festivaalille, kiitos Raadille. Mä oon erityisen hämmentynyt siitä, että tätä kategoriaa niin kun voidaan soveltaa myös tuottajiin, jotka yleensä tuovat vähän ikäviä uutisia, mutta hyvä niin, toivottavasti myös tulevaisuudessa palkitaan tuottajia ilontuojana. Ehkä tää on niin kun joku merkki kulttuurimuutoksesta. Ja en mä tiedä, siis tää on ihan tosi erityinen palkinto tai tunnustus, koska elokuvat on se yksi isoin asia mun ystävien ja perheen lisäksi, jotka on tuonut mun elämässä aina iloa, niin ihanaa, että sitä saa jakaa eteenpäin. Ja kiitos. Mukavaa iltaa kaikille. Hyvä yleisö, toivottakaa tervetulleeksi näyttelijä Leo Honkonen. Hyvää iltaa, arvoisa gaalaväki. Kuten suuresti arvostamani kollega Seela Sella asian äsken kauniisti kiteytti, meidän kulttuurialalla työskentelevien ihmisten on syytä uskoa tekemiseemme. Se, että tuo tekijyys tunnistetaan ja että se saa tunnustusta, voi vain ja ainoastaan lisätä tuota uskoa tekijyytemme. Siksi onkin suuri ilo ja kunnia jakaa kannustustunnustus nuorelle lupaavalle tekijälle, ja perustelut ovat seuraavat. Kannustustunnustuksen saaja on nuori lupaava ohjaaja, jonka lyhyt elokuvat ovat kiertäneet festivaaleja. Hänen omaleimainen tyyli on tullut tutuksi myös räppäri Mercedes-Benzon musiikkivideoilla, ja hänestä kertovassa dokumenttielokuvassa Ei koskaan enää. Raatiin teki erityisen vaikutuksen se, että tunnustuksen saaja on raivannut esteet esikoispitkältä fiktioelokuvaltaan A Girl's Room ja ohjannut sen Ranskassa ja ranskaksi kansainvälisenä yhteistyötuotantona. Siinä on saavutus, johon harva pystyy, ja odotamme lisää hänen elokuviaan innolla. Kannustustunnustuksen saaja on Aino Suni. Onneksi olkoon. Häkeltynyt ja yllättynyt ja kiitollinen tästä palkinnosta. Antti, kun mulle soitti, niin mä olin ihan, että siis mistä on kyse ja niin kuin miksi, niin kuin minulle, Ja
ja tota, kuultuani nämä perustelut, niin olen tosi liikuttunut ja otettu, että kannustan kyllä seuraamaan esimerkkiä, että maailma on suuri ja yhteistuotannot kannattavat ja meidän kannattaa niin kuin, Suomen elokuvaväen niin kuin suunnata katseemme laajemmille vesille, koska me ollaan ihan vitun hyviä tekijöitä, meiltä löytyy osaamista, lahjakkuutta, sanomisen paloa ja seurataan tätä tähteä. Kiitos. Seuraavan tunnustuksen saapuu jakamaan näyttelijä Ilona Shevakova. Hyvää iltaa, arvoisa juhlaväki. Ihanaa nähdä teidät kaikki täällä ja ihana olla täällä. No niin, lampun henki on elokuva-ajan paras ystävä, mutta hetkittäin myös pahin vihollinen. Miten harvoin pysähdymmekään miettimään, kuinka suuri merkitys elokuvien valaisulla kokonaisuuden kannalta on. Valo määrittää aikaa, paikkaa ja olosuhteita. Se välittää tunteita, herättää ajatuksia ja valjastaa hetken kameran linssin vangittavaksi. Parhaimmillaan se saa katsojan näkemään, ymmärtämään ja kokemaan syvemmin sekä kirkkaammin. Lampun henki -tunnustuksen saaja on luonut merkittävää kansainvälistä uraa työskennellessään useissa suurtuotannoissa, kuten Girl with the Dragon Tattoo, Arne sekä viimeisimpänä Christopher Nolanin elokuva Tenet. Hän on myös toiminut Angel Filmsin toimitusjohtajana vuodet 2009-2019. Lampun henki -tunnustuksen saa Ville Penttilä. Onnea Ville. Valitettavasti Ville ei päässyt tänään tänne paikalle, mutta katsotaan hänen videotervehdyksensä. Hei Red Carpet -festivaalin yleisö, jyry ja järjestäjät. Mun nimi on Ville Penttilä ja mä olen ammatiltani elokuvavalaisija. Mä olen todella otettu lampun henki -palkinnosta. Arvoin me elokuvien työryhmien jäsenet saadaan paistatella punaisella matolla ramppivaloissa. Yleensä meille suurin tunnustus on se, että saadaan seuraavan päivän call sheetti käteen ja tieto siitä, että meidät halutaan töihin. Mä löysin valon jo aika nuorena miehenä ja sen tutkiminen ja ymmärtäminen on todellakin vienyt mun sydämeni. Enkä mä koe, että se työ olisi jotenkin nyt tullut päätökseen. Eikä se jatku niin kauan aikaa, kun näitä töitä saa tehdä ja varmaan se jatkuu senkin jälkeen. Elokuvan glamourista, niin yleensä elokuvan kuvaamisesta on glamour kaukana. Milloin me seistään sateessa tai palellaan kylmässä, likaisessa lokaatiossa. Elokuvan tekeminen on ennen kaikkea ryhmätyötä, jossa jokaisen osaston ja henkilön onnistumisesta on kiinni, miten lopulta elokuva onnistuu. Ja nämä ihmiset ovat yleensä yhtä intohimoisia omasta työstään kuin minä olen valosta ja valaisusta. Niin että se sateessa ja pyryssä elokuvien kuvaaminen onkin melkoista onnea ja glamuuria itsessään. Ihmiset onkin minusta parasta näissä hommissa. Ja on ollut tosi hauska huomata itse asiassa, että ihmiset on myös parasta kansainvälisissä elokuvahommissa. Elokuvan tekijät niin Hollywoodissa, Lontoossa, Islannissa, Intiassa ja vaikka Hyvinkäällä ovat kaikki varustettu samalla intohimolla. Ja töiden tekeminen kansainvälisissä elokuvissa on ihan samanlaista tekemistä kuin kotimaassakin. Elokuvatyötä ja sitä glamuuria parhaimmillaan. Mä lupaan pitää oman liekkini ja intohimoni elokuviin ja valoon palamassa. Kiitos paljon.
I was 5 and he was 6. We rode on horses made of sticks. He wore black and I wore white. He would always win the fight. Bang, bang, he shot me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shot me down. Seasons came and changed the time. When I grew up, I'd call him mine. He would always laugh and say, remember when we used to play? Bang, bang, I shut you down. Bang, bang, you hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, I used to shoot you. Just for me, the church bells rang. Now he's gone, I don't know why. Until this day, sometimes I cry. He wouldn't even say goodbye. He didn't take the time to lie. Bang, bang, he shut me down. Bang, bang, I hit the ground. Bang, bang, that awful sound. Bang, bang, my baby shut me your kind. I never got tired of pulling me down, and I never know what I'm gonna find. But I'm gonna find. Don't let them make up your mind. 'Cause don't you know, girl, you'll be a woman soon. Soon. Come take my. Girl, you'll be a woman soon, soon. But soon you'll need a man. I've been misunderstood for all of my life. They say, girl, you cuss like a knife. The boy's no good. When I finally find what I'm looking for, they get the chance to let it for sure. Show me what, baby, I've done a career. Now it's up to you, girl. You'll be a woman soon. Please, come take my hand. Girl, you'll be a woman soon, soon. But soon you'll need a man. Please.
Kuisma. Hyvä Olavi Uusivirta, Emma Salokoski, Osmo Ikonen ja Marsi Nyman. On aika jakaa Red Carpet -tunnustus ja samalla kasata takaisin tätä upeaa palkintopöytää, joka Olavi Uusiviran käskystä jouduttiin tuhoamaan. Mutta näin sen saa takaisin ja Ilmatarkki saa ehkä vähän ruutuaikaa enemmän kuin aikaisemmin, niin kuin ansaitseekin. Siitä on ihan laulukin kirjoitettu. Yhtä kaunis kuin Ilmatar on myös näyttelijä Aku Sipola. Hyvää iltaa, arvon juhla vieraat. Mulla on ilo ja kunnia jakaa tämän vuoden Red Carpet-tunnustus. Ja pitemmittä puhetta mennään perusteluihin. Mitä suomalainen elokuvakulttuuri olisi ilman kokoaan suurempia elokuvateattereita ympäri maata, jotka suurella sydämellä, sinnikkyydellä ja innovaatiolla tarjoavat yleisölle parhaita elokuvaelämyksiä vuodesta toiseen? Red Carpet-tunnustuksen saaja on elokuvateatteri, joka edustaa juuri tällaista elokuvateattereiden huippua. Teatteri on itsenäinen perheyritys, joka toimii ketjujen ulkopuolella. Lämminhenkisessä elokuvateatterissa on 5 salia ja yhteensä 353 paikkaa. Ohjelmistoon kuuluu sekä kansainväliset valtavirran leffat, kotimaiset elokuvat, lasten elokuvat sekä myös arthouseja. Visioita ja rohkeutta löytyy. Ja salit sekä tekniikka uudistuvat säännöllisin välein. Yleisö kiittää ja palautteista huomaa, että viihtyvyyteen sekä kokonaisvaltaiseen elokuvaelämykseen on panostettu. Ystävällisen vastaanoton ohella muun muassa äänentoistolaitteita kehutaan paljon. Korona-aika on haastanut kulttuurialaa ennennäkemättömällä tavalla. Kulunut 1,5 vuotta on vaatinut pitkää pintaa, jatkuvasti muuttuvia strategioita ja uskoa parempaan. Teatteri on sinnitellyt ja jopa uskaltanut uudistua. Salit 3 ja 4 saivat viime vuonna uuden ilmeen ja istuimetkin uudistuivat. Red Carpet -raati haluaa tänä vuonna antaa seisovat aplodit. Noustaan ylös. Seisovat aplodit elokuvateatteri Starin henkilökunnalle ja ystäville, jotka yhdessä luovat voittamattomia lämminhenkisiä elokuvatuokioita. Toivottavasti saamme pian nauttia elokuvista yhdessä täysissä saleissa. Jos yleisöltä kysytään, Star ansaitsee täydet 5 tähteä. Joten tunnustuksen saa elokuvateatteri Star! Ja tunnustuksen noutaa Starin Kari Kantala. Hyvä olo! Kaunista sanoista ja ennen kaikkea mä haluaisin kiittää kotimaista elokuvaa, koko elokuvateatteri kentän puolesta. Tekijät, ohjaajat, tuottajat, levittäjät, olette meille tosi tärkeitä. Suuret kiitokset. Loistavaa! Onnittelut elokuvateatteri Star. Seuraavaksi on aika jakaa Juha Muje -tunnustus ja sen saapuu jakamaan tämän Red Carpet -festarin ennakkoelokuva, juhlaennakkoelokuva Sykkeen käsikirjoittaja Petja Peltomaa. Tervetuloa. Hyvää iltaa. Mulla on ilo jakaa tämä Juha Mujen -tunnustus näyttelijälle,
jolle mä oon itsekin saanut kirjoittaa sanoja suuhun. Syke, ensimmäinen kausi, 4. jakso. Hän valitettavasti menetti siinä 2 kertaa jalkansa, mutta ei kuollut, voi palata. Ja nyt nämä perustelut, jotka on aika kryptiset. Laita mun mikki ainakin alas. Tää ei ole siis suora lähet. Ei kun tää suora lähet. Vai onko se mä? Siis mä kierrän. No niin, yritetään. Nämä on aika kryptiset nämä perustelut. Kun korviisi kantautuu, että Montreal Canadiens on voittanut NHL:ssä ja kuvauspaikalla raikaa tavaramerkin omainen nauru, tiedät, että tunnustuksemme saaja on saapunut settiin. Hänen voimakas läsnäolonsa ja tinkimätön omistautuminen taiteelleen luo ympärilleen luottamuksen auran, joka saa ympärillä olijat tuntemaan itsensä yhtä makeiksi kuin mitä hän itse on. Joku voisi sanoa, että hänellä on sisällään kuplivaa kujeilua, joka Juha Mujet-tunnustuksen myötä tunnetaan tästä edes mujeiluna. Mujeilun ilosanoma muistuttaa meitä siitä, kuinka elämän voi ottaa tosissaan ja silti kevyen leikkisästi. Leirinuotiomainen magnetismi on mujeilun tulenkantajille ominaista. Se sytyttää meidät ja pitää ympäristönsä lämpimänä, aivan kuten tunnustuksen saajakin. Tästä syystä Raadilla on ilo ja kunnia antaa tämän vuoden Juha Mujet-tunnustus Joonas Saartamolle. Onnea Joonas! Kun mä huudan red, te huudatte karpet, karpet. Kun mä huudan red, te huudatte karpet, red, red. Kun mä huudan Juha, te huudatte muje, Juha, Juha. Kun mä huudan Juha, te huudatte muje, Juha, Juha. Näin! Mä laitan nää hetkeksi tänne lattialle. Miten voi edelleen jännittää näin paljon noissa hetkissä, kun olisi ekan luokalla ja se nimenhuuto on ja saat se viimeinen. Siinä vaiheessa on kussuhousuun, siis ei sillä vaan mitään mahda. Se on ihan sydällä äsken niin kova, että joo. Mutta mulla on pieni puheen tynkäkin tähän. Ja mä haluan niinku vielä sen tähän alkuun hehkuttaa, että niinku kuinka siisti on olla kimpas tonteilla, hä? Hä? Niinku Olavi ja Vemma ja Osmo ja kuunnella soundia, Marsin vääntöä ja siis niinku tää on ihan mieletön. Mä en oo pari vuoteen ollut kohta live-keikoilla. Tässä menee aivan siis semmoseen HC-tilaan, mutta mennäänpä tästä nyt tohon itse puheeseen sitten, joo. Niin, no ensinnäkin haluan kiittää Juria, Red Carpettia ja Antti Lusoniemeä koko tästä festarista, koska tää on ihan super tärkeetä, että on tällainen festari, jossa elokuvalla porukka voi nähdä ja keskustella elokuvatilasta. Joten vielä tähän väliinkin uploadit koko jengille. Ja kaikille, jotka kuuluu siihen Red Carpetin niin kuin organisaatioon. Ja sit kiitos tästä Juha Muje-palkinnosta, koska voi mennä myös semmoiseen poraustilaan tässä, älkää hämmentykö siitä. Juha Muje on ollut niin valtava esimerkki ja valontuoja itselle, että sen takia tämä tuntuu ihan oikeasti super, super hyvältä. Ja myös sen takia, että se tulee porukalta, tämän meidän alan porukalta. Ja jos mä oon pystynyt antaa milligrammaakaan niin kuin siitä valosta ja voimasta, jota Juha Muje jakoi ympärilleen, niin sit on tehnyt jotain oikein. Se nöyryys, vilpittömyys ja intohimo, millä Juha paiski hommia, niin se jätti jäljen. Ja mä lupaan tehdä kaikkeni,
jotta ne Juhan jalanjäljet näkyy kentällä vielä niin pitkään kuin meikäläisessä henki pihisee. Eli tehdään hanakasti, sähäkästi ja ahnaasti niitä leffoja ja diggaillaan siitä, koska erityisen tärkeää Juhalle oli, että me puhalletaan yhteen hiileen, koska silloin hyvä tulee. Ja mä omistan tämän palkinnon Juhalle ja kaikille niille kollegoille, jotka tuo oman panoksensa siihen pöytään, että se koko työryhmä huomioidaan tasa-arvoisesti tuotannossa kuin tuotannossa ja että me tehdään ensemblena niitä hommia. Kiitos, pidetään hauskaa tänään, eikö se näin ole? Hyvä Jonde, Joonas Saartamo. Meillä on vielä yksi tunnustus vuoden 2021 Red Carpet Gaalassa, ja se on kategoriassa kirkastaja. Sen saapuu jakamaan ehdottomasti Suomen kautta aikojen menestynein elokuvasäveltäjä, joka juhlii itse asiassa tänä vuonna 100 leffaansa. Ja ajatelkaa, hän on näin nuori ja kaunis mies, Tuomas Kantelinen. Kaunisti sanottu kauniilta mieheltä, mutta näkisitpä tämän seuraavan. Hän se vasta kaunis onkin. Hän on kirkastaja, vuoden kirkastaja. Tämän tunnustuksen saaja on paitsi käsikirjoittaja, ohjaaja, kirjailija ja leikkaaja. Hän on myös dramaturgi. Hän on myöskin käsikirjoitus- ja leikkauskonsultti sekä musiikkisuunnittelija. Tästä puuttuu ilmeisesti terapeutti, mutta siltähän tämä nyt vähän niin kuin vaikuttaa. Tänään haluan palkita häntä juuri tästä pitkästä listasta, siitä merkittävästä työstä, jota hän tekee useiden käsikirjoittajien ja ohjaajien kanssa, ja jonka merkitystä harva tällä alalla edes tietää, tai katsomoissa. Vaikka elokuvia tehdään yhdessä, ei se aina siltä tunnu. Kirjoittaja, joka kamppailee käsikirjoituksen kanssa, tai ohjaaja, joka hikoilee leikkauskopissa. Kommentteja hän kyllä kuulee paljonkin, mutta usein ne on keskenään ristiriitaisia. Tällä kirkastajalla, joka kohta esitellään, hänellä on kyky auttaa selvittämään, mitä elokuvaa eksynyt käsikirjoittaja ja myöhemmin myös ohjaaja ovat oikeastaan tekemässä. Siksi hänen kommenteista on myös yleensä eniten hyötyä. Juuri siinä kriittisessä vaiheessa. Ne kirkastavat tekijöiden vision. Kuulkaahan, kirkastaja tunnustuksen saa Jan Forsström. Onneksi olkoon. Ilta tunti pilkkuun ja olen tässä Joonas Saartamon jälkeen puhumassa, joten puhun hyvin lyhyesti. Kiitos festivaalille, Antille, Hyvinkään kaupungille, Jurille. Mainittakoon, että tämä oli päivän toinen tunnustus Kokkolaan. Tulihan sinne se yksi Cannesin Grand Prixkin tänä vuonna. Ei mä muuta, se dramaturgin työ on vähän niin kuin kustannustoimittajan työtä, että yrittää saada sen parhaan siitä käsikirjoituksesta irti. Ja tämä on mulle vähän semmoinen kaksipiippainen juttu ollut, koska mä oon aina miettinyt, että kuinka paljon se vie omalta kirjoittamiselta ja yrittänyt vähentää niitä töitä ja tämä tekee sen entistä vaikeammaksi. Kiitos ja hauskaa iltaa. Onnittelut vielä kerran kirkastajakategorian tunnustuksen saanut Jan Forsström. Ja tässä oli kaikki tunnustukset vuoden 2021 Red Carpet Gaala. Ja kuten tuossa Hyvinkään kaupunginjohtaja Johanna Luukkonen jo kertoikin, tämä gaala, se jatkuu ja se on tullut jäädäkseen. Historia on tehty ja historia luodaan tästä eteenpäin yhdessä, niin kuin Jondekin tuossa puheessaan sanoi, Juhaan viitaten. Yhdessä sitä tehdään hanakasti, sinnikkäästi ja diggaillen niin myös tätä gaalaa eteenpäin. Kiitoksia jokaiselle yhteistyökumppanille, jotka ovat mahdollistamassa tätä Hyvinkään kaupungin ohessa. Mainittakoon pääyhteistyökumppani Rento, joka
tekee muutakin kuin pelkästään rakentaa Exceleillä, vaan tekee myös jotain aineetonta pääomaa ja tukee kulttuuria. Kiitoksia teille myös siitä. Ja kiitos oikein paljon myös henkilökohtaisesti kaikille Hyrian opiskelijoille, jotka ovat olleet luomassa tätä ja tekemässä tätä lähetystä sekä tätä koko gaalaa. Ilo teidän kanssa työskennellä aina, tämä hieno yhteistyö. Tähän on hieno myös päättää ISTV:n osalta. Kiitos kaikille teille seurasta. Näkemiin. Ensi vuoteen.